Koko homma lähtee tietenkin käyntiin hyvien ja laadukkaiden raaka-aineiden valinnasta. Ei ole sattumaa, että ollaan tehty Tokmanin kanssa yhteistyötä jo 3 vuotta. Siellä on helppo asioida, eikä meitä kiljunkeittiä katsota kieroon. Raaka-aineiden valinnassa tärkeintä on tietenkin hiiva. Tosi nopea salamapikahiiva on mennyt ilmeisesti Ukrainaan Blitzkriegin myötä, joten ollaan siirrytty turboon. Hiivan ruoka, eli sokeri, on vähäpätöisempi seikka. Maksimit saa helposti millä tahansa merkille. Olli Kiiskinen Joensuusta, pienpanimoyrittäjä jo 3. sukupolvessa. Meillä Oden panimolla hygienisys on kaikki kaikessa. Kaikki instrumentit desinfioidaan huolellisesti, ettei kilju saa minkäänlaisia ylimääräisiä bakteereja, joka voisi pilata tuotoksen. Pajamajan hajuista kiljua ei meidän firmata tule koskaan saamaan. Hygienisys, se on aina ollut tärkeää meidän puolissa. Sääliksi käy välillä, kun katsoo näitä muuta kilpailijoita, etenkin sitä yhtä. Mitään hihhuleiden artesanikiljua ei meidän firma tuota, vaan kuten jo aikaisemmin todettiin, maksimit on se juttu. 25 litran satsiin tulee 6 kiloa sokeria, joka liuutetaan kuumaan veteen. Isä kuttuu kotiviiniksi, lukilla oli vahvemmat vehkeet, pontikkahan se tekee. Neste on saavuttanut tarkan lämpötilan, voidaan lisätä ei niin salainen ainesosa, turbopikahiiva. Lopuksi vielä tarkastus mahdollisten vuotojen varalta ja herkku odottamaan seuraavaa vaihetta. Ai tämän vuoden maku. No, se ei ole meille ollut ikinä tärkeää, että maksimiteellä ollaan menty jo vuodesta 2007. Jo seuraavana aamuna poika tervehtii meitä iloisella pulputuksella, ja siitä jos mistä, pienpanimoyrittäjä tulee iloiselle mielelle. Tässä vaiheessa tiedetään, että rusinapommia ei tänäkään vuonna tarvittu. Kyllähän me kilpailijoista erotutaan selvästi sillä, että meillä on ensinnäkin vahvin tuote, meillä on puhtain tuote, ja ennen kaikkea meillä on laadukkain tuote. Hiivan painuessa pohjalle herkku lapotaan vielä muutaman otteeseen, että saadaan kiljun haluttu koostumus. Edes kokeneen kiljusieppo ei pidä liiallisen hiivasakan karvasta mausta. Kyllähän se niin on, että parhaat hetket on tehty jaettavaksi. On mahtavaa nähdä, miten kilju saa ystävät kokoon ja ihmisistä ne parhaat puolet esiin. Me Oden panimossa arvostetaan erityisen suuresti sitä, että meidän tuote on pysynyt vuodesta toiseen vahvasti läsnä ja pirttipöydän ääressä nautitut hetket on viety sukupolvelta toiselle. Tunteella, taidolla ja maksimit edellä. Juhlakilju. Tietysti Oden panimon.